Okei, jos me aletaan olla siinä pisteessä, niin lähdetään jatkaa matkaa. Meillä on nimittäin aika vitullinen matka seuraavaan kohteeseen ja se tulee olemaan karmiva. Mulla on sinne tullut. Hetki on poskissa, niin kannattaa varmaan lähteä. Näkyy jo. Se on jotenkin hurjaa, kun toi, tai siis sellainen niin kuin mielenkiintoista, kun tuo tykki pauhaa siellä jossain kaukaisuudessa. Sitten vaan miettii, että no mitä, johonkin se varmaan osuu. Tossa kello 12 päällä Raminovitsilla on krauteri. Mä en saa siihen osumaan, se on just tossa kulmassa. Mä yritän jättää sen sillä lailla, että... Kuoliko se kaikki alhaalla olevat? Aika monta niitä kuoli. Hei, kello 2 tulee... Tuli varmaankin kosketus juuri. Juu, se tuli 3. Ylhäällä on vitusti mun sun. Mä yritän saada... ne... Noniin... Ilmalukolla on 1. Henksin pitäis pystyä... Joo, kautta. Yrittää tulla sisään. Tää ei taivu tohon ilmalukkoon. Okei, no mä käännän, mä menen syvemmälle, niin... Jos onnistuu. Me lähestyy ihan vitusti monsuri. Someone took it. We have two people suits. Oh, that's... Okei, nyt ei oo hirviöitä ollenkaan. On! Ja alus... Ne ei ole enää. Kello 9 lähti pari tyyppiä hirviöitä pakoon. Pystyis tota aseen niin kuin ampumistopeutta ja vaikuttaa siihen? Siihen... Coil gun... Äsken oli virta loppu, niin se oli sen takia. Alhaalta tulee jotain isoa. Aha, ei enää vie mitään. Kello 12 jotain. En tiedä... Tuli kontakti juuri. Ei näy vielä. Vuotaa. Mä tuun korjaan kommentasta. Hornbloweri on täällä, tänne ei tarvii kyllä se hoitaa. Aha. Okei. Okay. Meillä on jotain vittumaista CD-skriin. Jep, joku hakkaa meitä kyllä. Missäs ne on ne support chargerit? Ne on tuolla... Ne on tuolla samassa huoneessa, missä on muut. Täältä Railgunilta. Käykää kattoo, käykää varmistaa, että huone tulkaa on joku hyvä. Tulkaa joku yllätykille. Mä tuun yllätykille, joo. Jes, mä käyn varmistamaan. Joo, kyllä tämän sanarin mukaan jotain meillä on kyydissä jotain ylimääräistä. Osaatko sanoa missä päin? Ylhäällä jossain, siis ilmalukon yläilmalukon oikealla puolella todennäköisesti. Heillä on sitten haulikoammuksia jollakin. Mulla on. Joo, asekaapissa on myös. Ainakin sukellus. Ellei joku hakenut. Katto ottaa hittiä koko ajan. Joo, siellä on joku. Nyt on vitusti hirviöt edessäpäin, ihan vitusti. Mä yritän mennä ne yläpuolelle. Onks Tsehovi, oot sä alatykillä? Jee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 e Good work, motherfuckers! Thank you, B. Asema? Ja katsokaa koko kruunta. Tämähän oli ihan menestys. Kyllä, tää meni niinku kuuluu. Me oikeesti siis... Tästähän ei nyt maksettu ihan hirveästi, eli kaikki semmonen, mikä katsotte niin kuin ylimääräiset aseet, kaikki vaan mahdollinen, niin myydään. Ja tarvitaan. Koitetaan, että ruvetaan säästää fyrkkaa nyt siihen parempaan alustyyppiin. Mä ajattelin, että hankittais se kastrulli, missä on se drone. Onko se oikeesti parempi? Can we increase the difficulty of this? I raised it a bit. We are so like badass. Yeah, because it's too easy, man. We need some death. Tietääks joku muuten sit kun sukellellaan tuolla, et minkä näköisistä jutuista sais sitä uraania? Siis se sanoo, kun vie hiiren kohdalle, että mitä se on, ja siellä on uraanikekoja välillä. Ei varmaan siis silloin, kun on ase tuolla coil gunin esimerkiksi, niin ei varmaan silloin näe. No pitää mennä niinku ihan fyysisesti. Muistatko sä Rami, minkä näköinen se uraani oli silloin kun joskus? Ei se ihmeellisen näköinen ollut, sitä vaan meni läpsyttelemään niin. Minkä väristä se oli? Pimeetä. Joo. Toi on hyvä syy mihin tahansa. Hei, upgradeataanko me tätä meidän alusta vähän sen? Meillä olisi fyrkkaa siihen tai sit me voidaan säästää, mulla on ihan sama. Mä mietin noita coil gunneja, tossa tuli ainakin äsken tossa sukelluksessa toi tota... Mikä se on se siis tossa ylhäällä, kun menee se... Se täyttyy se baariksi, niin kyllä se meni tosi loppuun, et mikä mistä se johtui, oliko se vaan niinku liian vähän virtaa vai... Se voi olla, että kulutus oli niin kovaa siinä kohdassa ihan yksinkertaisesti. Mihin ne menee?
Mihin vaan? Menee niinku tonne omille paikoille. Siis tarkoitatko, että minne ne tulee ne? Niin. Ne tulee tänne konehuoneen yläpuoliselle. Siinä on fabrikaattori. Täällä on tänne. Is the doctor by any chance, like, busy? Nope. No, cause you know, I have a... Come here. Yeah, like, I could use some... help. Yeah, yeah. Oh, there you are. Well, some... It's not that bad, but sure, we can fix it. There's no stuff in the medical bay. Oh, sorry. Medical stuff. Nice. What seems to be the problem? Tässä yes, mitä? Oh shit! Tarvi, haluuks jompikumpi lääkäri tommosen tulbelti? Ei sit pii... Mä voisin ottaa. Joo, siis semmonen selkilä. Mä tiputan kaks tähän maahan. Haluaisit te molemmat? Kiitos! Joo, kiitos, kiitos. Riittää meille. I just can't imagine in real life you're inside a submarine and like, I don't know, 300-400 meters underwater and then you hear the captain say, whoops, whoops. Yeah. Or you are underwater and some kind of clown is following you. And you're quite far from home on top of that. Yeah. Alien planet. Although I'm no longer a captain, I think my standing order of shooting all clowns in sight is still in effect. It's valid, yes. Yeah. Also, so if someone starts playing the ship, kill them all. 6 o'clock, a fuckload of monsters. Oh, holy fuck! I'll give them electric discharge. Pysyks hallinnassa Chekhov? Onko CHVs mukana enää? Pienempiä osia. Ainakin joku tykki paukkuu. On hiljaista alhaalla. Jatkamme. Pallasti C vuotaa. Mikä se on niistä pallastista? Se on se kolmas. Okay. Elikkä oikea. ABC. Okay. Yes. Oh shit. Yes. Jos meillä on joku joutava, niin voisi tulla tänne komentosilalle katsoa tota meidän niin kuin aluksen kuntoa ja huudella noita tota niin, huoltokäskyjä. Mä voin tulla. Yes. Sen verran tuttua hommaa. Mites mitä reissuun? Joo. Meidän oven sisään. Oh, kukaan ei täydellinen. Vanha rommikätkö on selkeästi vielä tutulla paikallaan. On, on. Kolmas rommi kulma. No niin, sen kuulee. First mate. Perämies on myös lääkäri, mut ei kyllä niinku... Taitaa olla valelääkäri. Demonilla on puku päällä. Se on kyllä varmaan... No aina. Se on kyllä... On hyvä ratkaisu kyllä. Ei se oo kertaa... Tai siis harvemmin siihen on niinku... Siihen on kuollut, mutta... Joo. Mut vittu kun toi edelleen tää sanoi, että meillä olisi joku hirviö niinku roikkuis meidän peräaukos kiinni jossain. Jossain vaan. Niin siis se on tässä jossain niinku aluksen ehkä tyyliin ilmalukon, ton kävelyilmalukon tienoilla, mutta todennäköisesti on. Ei ainakaan näyttää alatykiskana verkkymys. Tähänhän näkyy saa. Tosiaan tykkimiehet, niin kuin, mikäli näette jotain mielenkiintoista, jotain hylkyä tai muuta sellaista, niin huikatkaa heti vaan, että oletan, että olette nyt tehneet. Onks AP-tä lisää? Mulla on laatikon loput menossa. Onks ylätykyä AP-tä? Ylhäällä vuotaa toi sukelluspukuhuone. Mä näin katsoa. Se on täynnä vettä. Oi joo, ne tulee sisälle. Oi joo, vittu, jes. No, nyt on hirviöt vähän niinku joka puolella, mä annan vähän sähköä niin varoiksi. Oho, no no. Joo, toi on... Joo, ei pysty ampua oikein toi... Aika. Fire rate on tota nollissa, mutta ei pysty oikein. Joo, mä käytin sitä sähköä, niin se ehkä vähän kulutti meidän virtaa. Joo. Pystyykö siihen lyömään lisää niihin coilgunin akkuihin sitä vääntöä, että se syöttäisi tehokkaan? Onko se yläpyssyllä on joku, joo.
Pystyykö kakodemoni käydä siellä discharge-huoneessa antaa niille superkonduktoreille lisää? Joo, hetki pieni mä oon. Onks tää swarmi tässä sitten? Siellä on pari tos meidän yläpuolelle meidän lastamassa. Yks täältä olla sisään. Yks tulee kello 12. Armorin alapuolella hull breachi, ballastankki safe. Siellä saattaa olla sit porukka. Joo, hei täällä on joku. Joo, ne on sisällä. Täällä on joku olento. Ei ne ihan kirjaimellisesti sisällä, ne on tosiaan niinku rungon sisällä. Niin justiin. Okei, joo. Ne ei vielä päässy sisällä. Eli se pitää hitsaa auki ja ampuu ne sinne varmaan tyyliin. Ja muuten ne hajottaa sitä koko ajan. Joo. Yksi jäljellä vissiin. Tai mikä mun näkyvissä. Kolme punaista on tässä kun mulla. Kolme alhaalla, yksi ylhäällä. Ilmalukkoa vissi. Hetkinen, nyt komentosilta alkoi tulvii. Hornblower, onko sulla puku, sukelluspuku? No ei oo mitään semmoista. Mä voin tulla paikkaamaan sen. Tai siellä ollaan jo paikkaamassa. No niin. Tää armorit on tosiaan. Täällä on yksi olento tuolla. Tää venää, että se tekee reijän ja... Meillä on jotain itutti. Onks kukaan Railgunilla? Joku iso... Ei oo kukaan Railgunilla. Joo, pääseks joku Railgunilla, koska joo, mä oon ihan siinä. Mikä tulee? Halbritsit on sukelluspuolella. Joo, iso. Joo, tää on ihan tänne. Oho, siellä on joku iso meidän yläpuolella. Joo, se on iso, mutta ei saa Railgunilla. Ei taivaan. Railgunilla. Fireraid nollissa ei pysty ampumaan. Saaks siihen Coilgunneihin lisää botneja? Meet loppu virta. Ai saatana. Ai hitto. Mitä on käynyt? Me upotaan nyt. Darkseid is there... Jää, me upotaan. Nyt loppuu virta. Onks releet paskana? Me ollaan pohjas kohta. Kohta tulee pohjakosketus. Noni, NYT... Ja nyt ollaan pohjassa. Okei, meillä on alus on mykkänä. Mä hylkään komentosilla hetkeksi. Coilgun cannot reach the big one. Someone joo, mä ottaa iso lopaireitti, mä pystyn ampumaan yli 10. Joo, okei, mä tuun over charge. Rami tuolla reaktorihuoneessa. Pystytkö se korjaamaan, siellä on varmaan releet paskana tai jotain, koska täällä ei nyt mikään saa virtaa. Graveleri, sukelluspukuhuoneessa joku mörkö sisällä. Ei saatana, täällä on kovat meiningit. Avatko sitä ovea, mulla ei ole happinavaraa. Sorry. Tarvitsetko sä happinavaraa? Yläkoilganilta ehkä pystyy ampumaan sitä yhtä pientä siellä on. Joo. Meillä on halbridgeja nyt siellä ylhäällä edelleen aika runsaasti. Ja perkele mun tää konsolikka on paskana. Mud Raptori sukelluspukuhuoneessa, mulla loppuu panokset. Mä suljen oven. Varokaa, se on mun raptori siellä. Pystyykö joku kiertää takakautta? Mä meletän sitä, mut mulla on vaan sorkkarautaa, mä tarvitsin ehkä apua tän kanssa. Avaaks joku oven, niin mä ammun sen haulikin. Mä latan shotgun. Mä suljen ton väliovelta tän ensin. Mä oon SMGn kans tässä valmiina ampumaan. Okei, meillä on yks swarmi meidän kimpus vielä. Se yläkerta vuotaa tosiaan ihan kunnolla. Hull breach jäätti top airlock. It's dead. Okei. Hyvä meininki vittu. Yes. Ei jostain hitsaus laittanut, olisi nauttaa. Ei mitään, mä tuun kans sinne ylös nyt paikkaamaan. Holy fuck, mitä vittua täällä on tapahtunut? Hyvän näköistä. Mä tarvin nyt merikallat siis kanssa ja mulla on ylätykillä. Mä tuun sinne. Tullaan. Aina vaan siellä vieressä. Onks siitä swarmista vielä jotain jäljellä? Yks. Ja se on täällä todennäköisesti jossain täällä meidän rungon sisällä, koska joo, se on se armorissa varmaan. Mikä? Joo, todennäköisesti armorissa kyllä. Bloodlossin bloodbackin tai salin. Juu, mulla oli bloodback. Hyvä. Onks ylätykillä ketään? Mä oon menossa armoryyn nyt. Niin, tää oli parempaa. Meidän yläpuolella on jotain vitu isoja monsuja. Nyt kohta oli se jäävät lujaa. Okei, mä menen Railgunille. Niitä jotain apua. Ei mitään, holy new days work. Ja se yks varmi on siellä rungon sisällä. Joku
se on pakko nyt. Mä vedän meidät tonne pohjaan nyt johonkin. Sitten etitään se yksi ja tapetaan se. Sit seuraava peliliike sen jälkeen. Engine room, se on Hallbridge. Ei tarvitse rikkoa venettä enempää. Mä menen engine room. Joo. Se on kunnolla Hallbridge. Ollaanko pohjas? Pohjas ollaan ja tota... Se on jossain täällä. Jos meillä on riittävän rohkeita ukkoja, niin voisi jalkautua tonne pihalle ja kiertää tää aluksen ja kattoo löytyy. Hammeri on tuossa päällä. Hammeri tulee kello 12. Oho. Ai. Aina kuupana. Se lähti kello 10. Varmaan tulee takaisin. Tähän tulee pääsee hassuttelijaan tässä just tänne. Joo, tulee tota kello 10. Se tulee niinku, joo, se käy tuon vasemmalle ja tulee takaisin silloin tälleen. Se kerran. Tuolla kukuhuoneessa. No joo, mä oon täällä yksin huoneessa. Reikä. Okei, onks sit näköhavaintoi? Mä ammun sitä hammeria koko ajan. Kukuhuoneessa on katossa reikä ja siinä reijän päällä on yksi. Kello 12. Ei hitto, se on tulee ihan sikana porukkaa. Tuli ihan vitusti jengi. Pressure. Kiva. Reaktori. Reaktori savutta. Rami, pystytkö mennä korjaan tuon reaktorin? Mä menen reaktoriin. Ei, mä ajotan. Ei. Ai nyt tuli tommonen pahempi tyyppi sisään. Joo. Vittu. No varmi on kuitenkin tarvittu auki. Noni, se onnistui. Se puri mua pari kertaa. Mä voisin korjata samalta. Ei tehnyt mua yhtään damagea oikeestaan. Ei hitto, mun on pakko vetää. Hornblower, me vittuun, sä kuolet tänne. Mulla on lasta. Mut täällä on painepoikulta. Oh. Joo, ilman tulee sisään. Hyi saatana. Ei hitto, hei. Ja meillä on vuoto, joka vitun palvoo tällä hetkellä. I'm dead in the reactor room. Or dying. Tää relehuone on aivan pahoin. Onko nyt pieni moka? Reactor room needs help desperately. There's two enemies. Okei, pystytkö mennä hoitamaan? Hei! Kuoli. Auttakaa, mun peräs tulee yksi. Joo, siellä on yksi. Joo. Mulla on plakka. Ja mä hitsoppaan. Yes. Ai, Krausi. Joo. Se on vielä elosta se mulla. Horblower pois sieltä, tumu taakse. Mä sain sen tapettua. Ai sä sait tapettua, nice. No. Pystytkö korjaamaan Fullbreachia nyt niinku aloittaa? Voi olla aika heikko. Darkseid, are you still alive? Nope. Okay, you're dead. I'm fainted, I need a doctor. Dead, yeah, there's, yeah. There's still a big monster. Yeah. On top of the reactor room. Alas. Okay, the whole fuck. Tää ei ota mitään damagea, kun mä ammun sitä. Hitto. Orblower, mä oon kuollu jo, mutta... Ai jaa, okei. Okay. Et tarvis jotain asetta tänne. Mulla on kaikki ammukset loppu. Ja mulla on mä tuun. Ootas kaapis. Kaapis heti ois. Kaapis on harppu. Tos on harppuna tykki tos kaapis, ota se. Mulla on enää yksi lipas SMG. Ei ku kaksi lipasta. Mä tuun sinne. Missä se oli? Reaktorhuoneessa. Kari, oot sä... Mä otin se. Yes. Ei pirun, mä tarvii happea olis. Joku tappo se. Onks jollain plasmakatteri? Joku listi sen jo. Mulla on plasmakatteri, tarviiks sitä? Alhaalla, mä rungon sisällä, mä itse siitä nyt jumiin. Ei jumalauta. Onks sul happea paljon? Yks äidio, ja puolitoista. Okei, no sä hetken pärjäät siellä siinä tapauksessa. Mä käyn vetään ton umpeen ton... Nyt koitetaan saada tää alus semmos... Ei vittu, tuolla joku helvetin jätti. Ja we need somebody on the gun. Is there someone at the top gun? There's a big fucking there's monster. Nobody there. There's nobody. Somebody needs to go fast. I'm going. Okay, me va. The monster is hitting really hard. Okay, so can you keep it sealed with a welding tool? Yep. Okay, I'm going on my way to the top gun. Is it alive? Where's the wrong passage. I'm the top gun. And somebody takes... Oh, fuck. I think maybe with the koi one? He's right there. Okay, you're at the top. Can you hit it? Varmaan. Yeah. Hyi vittu, minkä näkönen toi on. Hyi saa. Varmaan kannattaa tänne rungon sisään kautta niin, että ulos mennään.
Joo. Mä ajattelin just, että mä voisin mennä vähän tonne ulos, mut mä en nyt sitten... almost there. Sulla on se hovi vielä happea siellä. Mä tuun päättelisesti korjata. Missä sä oot? Mä oon tää, missä me arvoin, oli. Eli siis tota, tuolla, mikä vittu tää on, tää armorist vai? Varmaan armorin alapuolena veikkaisin. Okei, ootas mä katon, että tää on kunnossa, että saattaisi. Hyökätäänkö mä kimppu edelleen? Vittu, mistähän mä sut taion, saatana? Mä oon nyt armoryssä. Mä en tiedä yhtään, mitä tuolla yläpuolella, on niin pimeätä. Mä oon täällä pieni tila keulas, missä mä oon pimeissä. Ah, nyt mä näen, mä oon sun yläpuolella. Oota, mä leikkaan tähän reiän. Noniin. Pelastus saapuu. Jos mulla riittää vaan vittu happi, saatana. Onks sielläkin vettä? Mulla on, mä voin, aha. Mulla on happea kyllä vielä, mutta tää mun leikkurista loppu juttu. Aa. Kaikki paskana. Tää on ihan paskana. Tää on ihan vitun paskana, mut ei se mitään. I'll be back. Okei, Tsehov, tässä on kohta reikä. Noni, joo. Mä kerran huitasin, siis mä korjasin noin kaikki tosta, niin se kerran osu se liekki tohon, mistä mä tulin sinne muuhun. Niin. Okei. Okay. Noni, kipisin. Nyt pääsee. Hyvä, sisään. Jes, noni, kiitos. Ei mitään. Tarvitaan käsiä täältä. Että miksi mä ajattelinkin muihin tuolta pois? Katsotaan kyllä happea. Tää taisi tulla viime hetkellä. Mulla on hei, mä heitän tohon maahan happipullo. Tai se meni itseasiassa kattoon, mutta joka tapauksessa. Mä Miika, missä täällä on vuotoi? Kaikkialla, mut ootan, mä katson. Ainakin siellä perässä. Tuolla se huone, missä tää ostoshuone vuotaa. Okei, okay, mä menen sinne. Alailmalukko vuotaa. Mikä niistä? Se silmalukko. Joo, alailmalukkohuone. Mulla on muuten nämä ammattu. Jollain loppuu happu justiin. Joo, se on minä, mä vaihan pullon. Jes. Näkyyksiä ketään? Painetta. Vuotoja. Ei näy vihollisia ainakaan tää yletykillä. Katsotaas mikä veden tilanne on. Meillä on se takahuone edelleen on täysin veden vallassa, se ostoshuone. Joo, sitä armoria ainakin ihan täynnä vettä. Näyttäis olevan. Sit se alailmalukko. Ne kaksi kutsutaan korjattua, niin pitäis vähän jeesata. Alailmalukolla nyt. Mä sain pumpua sieltä. Tuonne konehuoneen yläpuolelle. Siinä ei ole lukku enää ollenkaan. Onks puolet kuollut meidän miehistöstä? Taitaa olla joo. Voin uskoa meille. Siellä oli puukkotappelu siellä reaktorihuoneessa. Okei, aika jees. No niin, nyt alkaa vedet... Ostoshuone on nyt kiinni joo. Jees, alailmalukko, sen kun saa fiksattua, niin... Siellä voi olla ovi kyllä ihan aukikin, se on myös mahdollista. Sinne ei niinku tunnu olevan oveen ollenkaan. Onko ainakin jäi sun jälkeen? En mä tajuu mitä tälle pitäis tehdä. Saaks sitä jakoa vaimella? He. No voi vittu. Se sanoo niinku että repair range, mut se ei anna mun... Aha, okei. Okay. Täällä nappia mikä on siinä vieressä. Mistä menee johtu siihen oveen. Aa. No viisasta. Joo, mä asensin semmosen joku aikaiset sinne. Laskeeks veden taso vieläkään? Katotaan, pikkuhiljaa. Tää varmaan saada virtaa. Niin onks meillä siis mykkänen toi reaktori vai? Ota mä tää relehuone on kohta fiksattu. Nyt en saanut selvää. Okei, no niin. Tää on luomassa, että alailmalukon ylempi ovi, siellä on toinen kukku, niin se tyhjättää. Avatkaa joo, niitä ovia. Joo. Mut pitäis laskee vesi varmaan. Kyllä tää pumput näyttäis toimivaa. Pumppu ei vielä pettänyt. No niin, nyt tippuu. Konehuoneessa laskee. Konehuoneessa laskee. Puoliksi tyhjä. Mä korjaan tänne konehuoneen. Oikalla odero hajalla sit joku ehtii tulla tänne.
Joo, koitetaan saa nyt noin vuodot hallintaan ja sitten mietitään. Joo, tänä vuonna on kuivattu seuraavaksi ensimmäinen. Ja tota iso venekin niin kestää varmaan saattoi. Vesi vekeä. Miks tää armoru ei nyt vittu tyhjänä? No mutta se vet jos se olisi huo. Hei, mitä hittoa tänne tulee relehuoneeseen vuotoon, siellä on jotain örmää varmaan. On. Joo, siellä on nyt neljä mörköä ylä. Yes. Ai saatana. Missä kohtaa suunnille? Ne on 5, sori. 5 hirviötä. 5 näköjään joo. Helvetin kiva. Kolme yläkykyllä. Loput on ylätykivuot, 4 ylätykillä, 1 on tuossa sivussa. Pystyks se hovi menee ylätykille? Tämä on menossa. No niin. Vedenpinta nousee taas. Joo. Kyllä vähän. Joo, no rikko sit. Kuka ei kertonut niille, että niin ei saa tehdä. Moottori näköjään pauhaa käy täysillä koko ajan. Tai ainakin aika kovasti. Tarvitaanko jossain apu? Pohto on täyttä. Noniin, olisiko yksi jäljellä ehkä vielä? Tää lähtiks muuten vuotos. Nyt on muut kaikki mennyt, paitsi yksi on siellä reilata nyt vuonna jossain vuonna. Joo. Onko missä vuotoi? Näkeekö joku? Oota, mä menen kattoo. Oikki yläkuumaan, niin kyllä halpuit se kvaterilevel, mikä... Ota, joo. Voiks ne nyt ruveta raportoimaan, jotka näkevät jo tämän maailman tuolle puolelle? Minä täällä koko ajan raportoin. Command roomin vuonna. Se on puu. Command roomin, okei. Okay. Joo, se on siellä command roomin oven takana. Nyt se on tuo keulle, se on se mörkö. Se on se just yläpuolella. Ei vittu mulle. Kauemmas. Meidän molemmat lääkärit kuollut. On. Hyvä. Voi pitää. Aina te olette selvinnyt kuitenkin tämmöisistä tilanteista. Mulla loppu Welderistä. Puhelit ja kaikki kaapit on tyhjänä, eli mä nyt lähden etsimään. Mä voin heittää sulle Welding. Okei, okay, heitä Niko johonkin. Huuli. Heitä siihen johonkin. Yes, ota siitä. Niko. Yes. Kuka ikinä onkaan siinä command consolein vieressä, niin laittakaa se pitämään se lähes paikoillaan se alun. Siis siinä on kyllä autopilotti pitäisi olla, että maintain position. No autopilotti käyttää koko aika voimaa kuitenkin, jos se laittaa silleen, että se on siinä keskellä sitä, niin se ei käytä yhtään energiaa enempää. Suuri osa jengistä vaan vetää lonkkaa, kun yhdet painaa duunia. Yes. Yleensä tässä tilanteessa on ollut yksi ainoa henkilö enää elossa ja sekin on jotenkin... kello 9 tulossa jotain. Joo, näkyy. Joo, Madcrawlerihan siellä. Nosta sitä rumaa päätä vähän vitu urpohia. Ei vitsi, mä en just tuo just tossa. Vittu sun miltistäkin! Se hengäilee tohon vaan. Siellä on niinku... Sillä on pyrstö irti, niin... Tos se hakkaa Kohtlun päivänä. Mennään vähän alaspäin, niin katsotaan jossain sitten. Vielä aina. Aivan jees. Näin se toimii. Paljon teillä on matkaa jäljellä? Jossain. 2 kilsaa. Siellä on ehkä toinen samasta suunnasta nyt. Joo, se on. Se on tulee nyt alailmalukolla. Alatykille löytyy. Joo, kuoli. Siellä on se Dugongin raato muuten aika lähellä, missä käytiin silloin viime. Pellen ruumiskin on siellä. Ai te jätitte sen sinne, niin joo, vaikka jäin nyt katsomaan. Ruumis on valmiina, mutta menit sinne vai? Toivottavasti. Mä tuotte just sen yläpuolelle ihan näin näppäimmillä sen Dugongin. Sieltä autoa näkyy tutkassa. Joo, siellä on laavaa tulee. Ei, mutta siellä on jotain tommosia sinisiä säteitä myös sen laavan lisäksi. Ehkä me siirrytään pois tästä. Joo. Mä luulen, että se on varmaan se Dugongin sähkövehkeet, mitkä siellä räpsii. Siellä on jotain näköjään niin kuin ehjänäkin vielä jostakin syystä. Oletteko te niitä nähnyt enää, mitkä ampui sen ihme ankkurin? Ei onneksi on näkynyt vähän aikaa. Ikäviä. Halamus.
Jollakin jäät kolisee lasissa. Mulla. Koht kolahtaa. Eikä kolahda. Ei kolahda. Ei kolahda. Kohta ei kolahda. Joo, ei kolahda. Kolisemme ei tarkoittaa sitä, mitä on vielä yhden romikolan. Mua ei muuttio. Paljon matka. 1400. Noniin. No se on tosi jääkönttä ja putoille. Ne on ikäviä. Jos jää kiinni. Ei kannata jäädä kiinni. Ei. Vieläkin yli kilsamatka. Eiköhän tää voiton puolelle käänny. Älä viitte. Säästetään miehistön palkoissakin, kun puolet on kuollut. Kun puolet on nokaa kuolleena. Helvetti, mitkä sä ite keksinyt? Joku tulee tuolta yläkoilta. Joo, oho, toi on tonne iso monsu. Haista vittu hirviä. Mitä saa kaksikin sieltä? Ensin meni karkuun. Melkein kuollut. Jos se tulee, niin se on sitten historia. Se on ylhäällä. Joo, joo, tulee. Tulee. Kello 3. Railgunin suunnalta on tulee. Pääsääkö syömään sitä pienempää? Okei. Ei näy. Joo, ei. Se syö tuota pienempää kaveria tuolla jossain. Kello 7. Okei, nyt se tulee takas kello 5 suunnilleen tällä hetkellä. Eli alatykki. Joo, mä. Joo, kello 5 oli just siellä. Alamas. Siinä. Tien on helppoa. Painat vaan suoraan ylöspäin siitä. Katsotaan, onko niin helppoa. Se ei mulla ole mitään vaikeuksia. Interstellar musiikki soimaan vaan. Kenelläkään kasuuta, niin vois soittaa sen silleen niinku. Jumalauta. Eihän se vaikeeta ollut. Oli se näköjään noin helppo. Aika hyvän näköiset tilastot meillä kyllä on. Ei vittu. Siellä oli pienet tappelut siellä konehuoneessa. There were some events.